Jos mä mietin, minkälainen Jumala mun mielestä on, niin mulle tulee ensimmäisenä mieleen anteeksi antava. Ja mä oon pohtinut sitä, että mistä se mun oma jumalakuva on muodostunut. Ja mä luulen, että se johtuu ne juuret sinne, että meidän mummo asui meidän kanssa. Ja hän oli syntynyt 1917, eli lapsena se oli mun mielestä jo niin kuin tosi vanha. Ja mä muistan, että mä vielä joskus kysyin siltä, että oliko se lapsi silloin, kun Jeesus oli. Eli se oli mun mielestä niin, kuin niin vanha. Ja sit se oli jotenkin tosi niin kuin merkille pantavaa, että meidän mummo puhui Jumalasta aina taivaan isänä. Ja mä jotenkin ajattelen, että se on niin hassua, että niin vanha ihminen jotenkin lapsenomaisesti uskoo Jumalaa ja pitää sitä isänä. Ja sellainen samanlainen niin kuin isähahmo mullekin Jumala on. Että mä uskon, että siinä on tosi paljon samoja piirteitä, mitä mun mummo ajatteli, että Jumala on. Ja mummo oli myös se ihminen, joka meille puhui uskosta ja kenen kanssa me opeteltiin iltarukous ja kaikkea muuta. Eli sillä on ollut niin kuin sellainen vahva perinne meidän perheessä. Mun vanhemmat ei, joo, he käy kirkossa ja muuta, mutta me ei niin kuin niiden kanssa hirveästi näistä asioista keskusteltu, ainakaan silloin, kun mä otin lapsia. Ja sitten siitä syystä tietysti, että mulle se Jumala on sellainen niin kuin lempeä isähahmo ja anteeksiantava, niin mun mielestä on aina ollut jotenkin tosi erikoista se, että ihmiset täällä maan päällä määrittelee se, että kuka saa olla minkäkinlainen tai mitkä asiat on syntiä tai että milloin sä joudut helvettiin. Kun mun Jumala taas on sellainen, että ei sinne helvettiin kukaan joudu, vaan että Jumala antaa anteeksi sellaisiakin asioita, mitä me ihmiset ei anneta. Ja se saattaa kuulostaa silleen vähän Jeesustelulle näin ihmisenä sanottuna, mutta mä ajattelen niin, että ei mun kuulukaan niin kuin kaikki asiat antaa anteeksi, eikä ihmisten kuulukaan antaa, että me ollaan silleen niin kuin keskeeräisiä ja heikkoja, mutta Jumala on se, joka antaa sitten ne kauheimmatkin asiat anteeksi. Sen takia mä ajattelen ehkä niin, siitä se tulee tavallaan se konkreettia siihen, että me kaikki ollaan tasa-arvoisia, että mä ajattelen, että lopulta me kaikki ollaan samalla viivalla. Mä uskon johdatukseen, mä ehkä kutsun sitä enemmänkin silleen sanalla intuitio, mutta mä uskon, että se, tai mulle se merkitsee samaa kuin se, että kuuntelee itseensä. Ja itsensä kuuntelu on taas mulle sama kuin, että kuuntelee Jumalaa. Ja mä oon niinku havainnut tähän elämään mennessä niin, että ne asiat, jotka tekee oikeasti sydämellä, eli intuitiosta, eli johdatuksesta, niin ne on niitä oikeita. Mutta meitähän niin kuin ohjataan jatkuvasti toimimaan järjellä, ainakin Suomessa. En tiedä, onko jossakin muualla maailmassa eri lailla. Mutta se tuntuu silleen, että täällä ei hirveästi arvosteta sitä, että tehdään vaan intuitioon pohjalta asioita. Mutta mä oon uskonut aina siihen, että ne ratkaisut on kaikista parhaita. Ja ainakin omassa elämässä ne on myös kantanut kaikista pisimmälle. Mä kuolin 20 tai 21. Mä tein ehkä sellaisia ratkaisuja, mitä multa ei odotettu. Ja muutin tavallaan sellaista elämän suuntaa, mihinkä varmaan kaikki oli ajatellut, jopa mä itse, että mä oon menossa. Ja silloin mä tatuoin mun käteen tekstin Fides, joka tarkoittaa latinaksi usko. Ja mä tatuoin sen siihen sen takia, että aina kun mä vilkasen tätä mun rannetta, niin mä laitoin siis tällaisen kohtaan, mistä mä itse näen sen hyvin. Että mä muistasin uskoa aina itseeni, koska mä ajattelen niin, että kun uskoo itseensä ja kuuntelee itseensä syvältä, niin silloin se on niin kuin oikea päätös. Ja silloin se on myös tämmöinen jumalallinen päätös tai että niin kuin Jumala on siinä mukana, koska sielu ja oma itseni on siinä vahvasti mukana. Ja siksi siinä lukee se usko nimenomaan eikä mikään usko itseeni, koska mä ajattelen, että se Jumala ja usko liittyy siihen vahvasti. Ja musta oli tosi ihanaa, että mä kun tapasin mun aviomiehen, niin hänellä oli niinku samanlainen käsitys siitä intuitiosta ja myös uskosta toki. Ja sen takia onkin ollut helppoa tavallaan yhdessä olla, koska tietää, että toiselle ei tarvitse kaikki ratkaisuja järkiperustella, vaan jos toinen sanoo, että mun intuitio sanoo näin, tai että meidän ei kannata tehdä näin, tai että tähän kannattaa ryhtyä, niin silloin toinen on aina tukena. Koska me molemmat uskotaan, että se intuitio on se, mitä kannattaa kuunnella. Totta kai mä oon elämässä rukoillut paljon asioita,
ja ihmetellyt, minkä takia ne ei toteudu niin kuin mä toivoisin. Mutta sitten mä täytän pian 40, niin mä oon huomannut sen jo tässä ajassa, että välttämättä se, mitä ihminen rukoilee täällä ja pyytää, ei ole se, mitä me oikeasti sillä hetkellä tarvitaan, tai että se vastaus tulee myöhemmin. Mä ajattelen, että rukoilu on sellaista dialogia Jumalan kanssa. Mä rukoilen mun lasten kanssa iltarukouksia, jos mä oon hädän hetkellä, mä laitan ihan kädet ristiin ja rukoilen, ja kirkossa rukoilen. Mutta enemmänkin mä ajattelen, että rukoilu on usein sellaista mun niin kuin päänsisäistä puhetta. Tai aika usein, jos mä vaan kävelen tuolla, mietiskelen jotain asioita, niin mä ajattelen, että se Jumala on tavallaan siinä mun ajatuksessa läsnä. Että en mä ehkä niin kuin kuvittele, että hän sanoo tällaisen lauseen, vaan mä ajattelen, että se mun ajatus on sitä Jumalan kanssa keskustelua. Se on vähän vaikea selittää. Ja nyt kun mä sanon tämän äänen, niin mä mietin, että onkohan mä koskaan sanonut tätä kenellekään, tai että ajatteleekohan muut ihmiset rukouksesta näin. Mutta mulle se on myös sitä sellaista tiettyä keskustelua. Pyhän käsite, vaikka se sana pyhä, tulee mieleen pyhäpäivä, jotkut valkoiset liinat, kirkko, niin enemmänkin mulle pyhä on sellaista tosi arkista. Ja mä ajattelen niin, että oman itsensä pyhän tunnistaa niin, että miettii, että olisi kuolinvuoteella ja mitä asioita niin kuin haluaa elämästään muistaa, mihin olisi halunnut enemmän panostaa tai mitkä hetket on jäänyt mieleen. Ja ne asiat, mitkä siinä tulisi mieleen tai mitä mä tässä hetkessä kuvittelen, että tulisi mieleen, niin on niitä pyhiä. Ja mulle ne on mun perhe, mun lapset, joku ihana uinti avannossa talvella tai joku mahtava kesäilta, kun lapset on mennyt nukkumaan ja on sellaista ihanaa valoa ja hämärää yhtä aikaa. Toisille se voi olla vaikka, mä tiedän, joku taiteen tekeminen tai metsälenkki. Mutta mun mielestä pyhä ei ole niinku mitään sellaisia hirveän niinku hienoja koristeellisia ikoneja tai tällaista, vaan enemmänkin sitä, että sä löydät arjesta kauneuden. Ja silloin kun sä löydät arjesta kauneuden, niin sä oot päässyt kosketuksiin itses kanssa. Eli sieluskalle.